Moin. Näkyykö sulla? Joo, näkyy. Tänään me esitellään meidän ostoksia. Me ollaan käyty eri kaupoissa, mutta tosi suuret tuosta K-supermarketista ja Prismasta ja sitten vaan Seppälässä. Vai onko ne Twitteristä? Joo. Niin on kuitenkin Jumbos. Niin me oltiin Jumbos. Niin aloitetaan sitten. Me ei ostettu vaatteet, koska meillä ei ole hirveästi rahaa, koska me mentiin kahdesta sinne. Mutta aloitetaan, ettei tästä tule hirveän pitkään. Mitä? Niin, aloitetaan. Sä voit ensin estellä. Me otettiin kaksi hiuslakkoa, että me laitetaan illalla hiuksia, kun me laitetaan NS-bileet. Mä näytän ne. Eli tällainen L'Oreal. Nää kaksi. Tää on mun ja tää on Ala. Sitten. Oho! Herra Jumala, onks tää rempeä? Oho, anteeks. Noniin. Sitten. Sampoota. Täällä on ennäs niinku saunapileet ja muutenkin. Ja tää oli alennuksessa. Tää, onks tää 50 senttiä? Euron. Ai niin. No mutta tää on kuitenkin Seppälästä alennuksesta. Se on varma. 20 sillä yhden hinnalla. Siis me ostettiin huulirasva, koska Aavalli rastui niin helposti huulirasva. Niin emme sitten hirveän kalliin. Mitä? Huulirasva. Niin, huulet siis kuivuu. Niin, joo. Aurinkolasit, mustat, ihan perus reipäni. Sitten me ostettiin batteria, koska me oltiin jotenkin niin väsyneet, niin sitten me haluttiin vähän energiaa. Ja sitten muutenkin täällä on vielä vähän silleen, koska me tarvitaan vielä vähän niin kuin... Joo, ei me nyt tulla ostettu. Sitten vielä näistä. Mikä toi oli? Ananas. Ananas appelsi. Joo. Sitten me ostettiin tällaisia karkkikäsiä, mitä nää on kurppuosille. Täytän tällaisia. Nää oli, oliks nää siellä Prismasta? Joo, kun meillä on vähän kurppuosikin. Sitten vielä viimeinen, eikö kaksi vielä ostossa, kun mä mäistelen. No, mä en näe. Ja sitten mä näen. Joo. Makuun vaihtelevia purkki. Ja tikkareita. Pirkaan. Tietenkin. Ja sitten, onks muuta? Ei, me ostettiin pinnejä glitters. Niin. Tää oli tässä. Sanokaa mielipiteen. Joo, moi.